So, how's the reception out here? We have sports, weather, the Science Channel. Keep going. Whoa, what's that? The man, the myth, the legend, the loser. Captain Quark, once the idol of everyone in the galaxy, has finally hit rock bottom. After his humiliation at the hands of Ratchet and Clank, Quark sold bogus merchandise he claimed were Gadgetron products. But a key defect in this product, the personal hygienator, caused severe irritation in sensitive body areas and alerted authorities to Quark's scam. Behind the Hero will return after these messages. Asia selvä. Elikkä Quark ei ollutkaan niin siisti tyyppi. Too late again. We always seem to be a bit late. Why is that? Well, let's check this place out and find out where he's headed. Alright. Eikä nyt päästään Ratchetilla heilumaan tänne paikkaan. Mitäs täällä on mulle? Tämmönen, vähän hintavampi ihminen. No niin, täällä on tällaisia hermanneja. Mitäs sitten? Pulse rifle. Otetaan nää mininukeella. Ei vois vähempää kiinnostaa, mutta musta tuntuu, että tämä oli se niinkö päätyyliin. Pääreitti, toi niinkö, minne tää niinkö, että mikä on tarinan kannalta tärkein. No pitäähän se tuonnekin. Okei, nyt tämän mä pulse riflella. Äläkää ampuko. Huip! No niin, aus samperi. Nyt nous. Oi kuiks kopetetaan toi skrup. Tää ei ole vielä ampua ennen kuin se ilmestyy se. Huonoin! Vähän mun hyvä tässä. Melkein. Muistan kaverin kanssa joskus kauan sitten ala-asteella tätä. Kun pelattiin, tää oli se kenttä, mikä on niin inhottava ja missä näinkö. Mun teki niin paljon, tai no paljon ja paljon, mutta silleen. No aika paljon lämää nämä hermanit, mitä täällä planeetalla on, mikä nuo tuonti kaksi niinkö tuosta. Palkkia damakea toi. Toi minkä ihmeen panoksen se muu ikään ampukaan. Jee. Okei, mut tänne meidän pitää varmaan mennä. No niin, jee, oh damn, no niin, ihanaa päästä leikkiä sille vesinaattorille. Joten quick select. Otetaan tää meidän vesivehje. Mihin otetaan se? Tractor beam. Se on hyödytön paska. Taas tää Terminator. Mä en tiedä mikä tää on. Thermanator. Vai tässä pitää tämmönen. Hieno hyppy. Okei, sitten nyt kyllä tehdään näin, ennen kuin tuonne tosta jutusta spawnaa yhtään ketään. Huhaha! Oho, hups! Osta tällä panoksia. Oi, se oli hieno boomerangi. Tästäkin tälleen oikein hienosti. Tuo ei kyllä hajonnut, mutta joka tapauksessa. Okei, nyt tää tulee jotain ikäviä tyyppejä! Haluan ampua teidät sniperillä. No niin. Piu! Piu! Haha, tää kehittyy nopeasti. Tuletteko te hermanit sieltä?
Hyp! No voi jumalaa. Piu! Ja tuo on tollanen, tuo ei näytä kivalta. Piu! No scope. Vähän voi hyvä tässä. Okei. Tuo on kyllä ammuntaa vähän kauempaa, koska mä en oikein tykkää tosta vehkeestä. 2 patia. Alright. Kaikki laatikot matkan varrelta. Onks tuolla mitään muuta juttua, mikä pitäisi ampua tällä? Susta tekisi vähän enemmän lämää. Tulee tätä varmaan niinkö tyyliin hyppää maalle. No niin, mitäs mä sanoin? No niin. Piu. Ei, tuo tulee tänne asti. Oi, mikä väistö. No niin. Tää on kyllä melkein kehittynyt jo. Aha, no niin, yes. Kiva. Mutta ongelma on vaan se, kun on vain yksi pati. Tuot hyppää mun taas naamaan jotain. Jep. Mutta ongelma on tämä ammukset. Ai hei. No niin, ja sitten mun loppukin panokset. Hei, arrrr. Hurrrr. Kiitos. Pam. Sitten tää Hermanni tästä. Pam. Taktista. Tää tuskin on mitään ylläreitä enää. Ainoa ongelma sen nyt on kyllä panokset. Tuo varmaan aktivoi taas jonkun salajutskan. Tai aktivoi semmosen salajutskan putskan. Jonka itse asiassa voisi kyllä käydä hakemassa. Huhui, ei nyt kyllä mä hyppäsin vähän huti. Aha, ei se haittanut, okei. Okay. Mä kokeilen mistä tämä ase on kotos. Kaikki vaan räjähtää. Ja sitten tuommonen pikku oli on, niin se tekee mun damagea. Ai hei. Oi jes, panoksia. Tähän. Haluan panoksia. Hui. Jes, pulserifleen. Please, pulserifleen. Blitzkänä niin, ei, hitto. Niin joita siis. Me tarvitaan sitä. Pitää käydä aktivoimassa sen juttu tuolta täältä näin, että me pystytään niinkö edetä. Elikkä ei tätä terminaattoria, vaan tämä dynamo. No niin, yes. Simsalabim. Juostaan. So fast. Oh my god. Ajaa tonne, jos pitänyt mennä. Okei, no otetaan toi pultti sitten. Mikäs siinä? Kyllä mulle käy. No vittu, ota se nyt. No niin, jee jee. Esittele vaan sitä, mikäs siinä. Jes jes, I got the platinum belt. Awesome. Niin tänne olisi pitänyt oikeesti mennä vai? Vai? Ei. Vaan tänne. Onks mä vain tyhmä vai miksi mä tajua? Niin täällä pitää oikeesti mennä. No jaha, tonne, no niin, mä oon sokea kuin mikä. Nyt. Pulse rifle. Nyt tulee jotain ikäviä ihmisiä vastaan. Please, tähän panoksia. No, ei, jaha. Hei, sä teet varmaan paljon damakea. Olettaisin. Lonkaata nyt. Haist paska. Sinne meni. Olipas hankala. No niin, jee. Yeah. Psst. Got a ship that needs improvements? Worried about getting caught? At Slim Cognitos, your secret is safe with us. Whether it's weapons, shielding, or a new hyperspace module, we'll hook you up quickly, cheaply, and most important,
quietly. So next time you're in the market for some legally ambiguous refashioning, remember the name. Slim Cognitos. The only inspections we pass are yours. Starship mods. Well, a quick visit to Slim's wouldn't cost us much time. Or maybe we should check out that chemical factory. Someone inside might know where the thief was headed. Mut joo, jeje, saatiin koordinaatit. Ship modifikaatio paikkaan. Hop, hop. Ei periaatteessa semmoista hienoa, että se olisi niinkö lentänyt silleen siististi niinkö... No, mene muuhalle. Please, mä en halua mikään blitzkänä niitä panoksia. Samperi. Hips kukkuu. Aukeaako tämä nyt tästä vai? Eikö pitäisi nyt tehdä jotain hienoa? Vai, mitä mun pitää tehdä, että tuo aukeaa? Jotenkin... Mä tiiä. Jos mä halusin mieluiten niinkö panokset tähän pulse rifleen täyteen. No, haista nyt kukkaa. Haista nyt. Jee, jee. Lennelläänpäs tänne, on niin continue point. Mutta mä haluaisin edelleenkin tietää, miten mä pääsen takaisin tonne, koska mä haluan tehdä panokset täyteen, kiitos. Kuinka? Minä kysyn. Voinko te mennä tähän päälle? Voinko? Hyppäsi. Jos mä täältä hienosti lentelin, no, saakeli. Jaha, nyt se aukes, okei. Okay. Mun piti varmaan mä vääntää toi ruuvi. Elikkä mä pääskään äkkiä, että ottais panokset täällä ja sitten let's go to the chemical. Kun pääsin sinne, niin se matkanteko muuttuis huomattavasti nopeammaksi. Hupsansaa. Hoi, hoi. Ai hei. Menkää nyt muualle. Että täällä on mitä isoja vihollisia sinänsä. Vai missä? Jaa, siellä alhaalla, hei. Okei, mitäs sitten? Tää on tämmöstä pientä pusleilua, että... No, me ei lennäpä sinne ylös, mutta... Keksitään, mitäs tässä pitää tehdä. Mä oletan, että mä jäädytän ensin tämän, ja sitten me pääsen tonne toiselle puolelle. Ammutaanpa siihen lunta, niin se jäätyy. Jee, jee. Roukan erokasta. Oho, se paljon hienoa. Okei, tää on tällainen kiva pikku ruuvi. No, saakeli. Okei, kiva. Hei. Mhm. Tää mun oletettavasti pitäisi niinkö sulattaa. Ammutaan sinne laavaa. Se toimii. Wooo, jee jee. Okei, mä oon täällä. Entä sitten? Heips kukkuu. Eihän tää on continue point. Okei. Hop. Vai mitä? Aha. Jaa, täällä on tällainen. Okei, enpä huomannutkaan. Tuolla näkyy jonkinlainen putki tuolla, että mitä jos mä sulatan tämän tästä hienosti, niin päästään sinne. Ihan näin loogisella ajattelulla. Sitten mä jäädytän tänne, että pääsen pomppimaan tuon Nattuu Complex. No en sinne lennä. Saakeli. Liukasta. Wow. Niin joo, täältä päästään sinne, alright. Nyt tästä tippuisi, niin olisi kivaa.
Hopton saa. No niin, mitäs täällä on? Fisu. Hepskukku. Mä oletan... Jaa, okei. Okay. Tän tätä... Älä nyt jäädy... Samperi, et oo saanut vielä jäätyä. Koska se pitää ottaa, että se nousee tuonne toi vesi, mutta... Ammu nyt sinne sitä paskaa. Jäädy. Okei, kyllä me tästä päästään sinne jo. Olettaisin. Joo. Helposti. Mitäs täällä sitten on? Täälläkin on fisu. Okei, mun pitää ajoittaa tää silleen, että mä pääsen niinkö tyyliin tonne alas. Nyt kyllä meni, oli vähän myöhäistä. Oletan. Vai oliko? Mutta jos näitä täällä käyn kattomassa. No, jumaa. Hei Fisu! Ottakaa päästään, hehe! Joo, tää oli tarpeeksi hyvä. Päästäkö me täältä nyt jo eteenpäin vai mihin me täältä päästään? Nouse, niin joo, tästä pitää mennä tänne ja nostaa toi... Vesi vielä korkeammaksi. Ammutaan sinne vähän sen, niin ei kestä niin kauan sitten. Jäädyttää se. Jäädytä. Ah, perfect. Vai oliko? Voi paska, mä katsoin väärin. Optinen harha. Voi kakkala jää. Mä katsoin, että tossa oli tommonen reuna, mut siinä ei ollutkaan. Jos olisi noussut vielä tohon. Jaha, tuo niin nousee noin korkealle. Okei, kiva. Ammutaan tonne vähän sen nyt jo. Jäädy. Hyvä. Nyt luulisin, että se olisi tarpeeksi. Hop. Joo. Ja sitten me päästään uuteen altaaseen, jossa on fisu. Jep. Okei, ei varmaan... Fisu. Okei, okay, varmaan mitään muuta kuin siis jäädytetään tää silleen, että päästään kävelemään tuolla. Mä olettaisin. Näinkö? Juu. Ei ollut vaikee. Katsiini. Perhaps these robots can assist us. Excuse me! Have you seen any masked weirdos? I think I had better do the talking. A masked customer picked up an order not long ago. Recently, they received a new transmission from him, and they are willing to show it to us for a small price. No niin. 6 tonnia voi jumaa teidän kanssa. Hello, yes. Yes, I need to order 2 more containers of sulfuric acid. Oops. Better make that 5 containers and 4 containers of liquid hydrogen. Oops. Better add 6 crates of nitroglycerin and... Look, just give me double that. And I need it delivered. Kiva. Hey! What? What? Oh, nothing. Just some robot humor. Okay, funny guy. Let's just head to those coordinates. Frozen Lab, planet Sibelius. Sibelius, hehehe. Ei saa sitä hajalle. Ei, hitto. Mutta okei, täällä planeetalla oli joku toinenkin paikka. Vai oliko? Missions. Joo, explore the bar, laari. Eli käydään se vielä.